Morjesta ja tervetuloa uuden Snowcross Season jakson pariin. Ennen kaikkea tässä kohtaa muuten kiitos jo nyt todella suuresti, koska ensimmäistä jaksoa on sen verran paljon jo katsottu, että yllätyin suorastaan ensimmäisen jakson katsojamääristä ja siitä, kuinka hyvää palautetta sitä on tullut. Eli kiitos, että olet löytänyt tänne ja kerro toki myös kavereille. Ja jos haluat vaikuttaa siihen, että näitä jaksoja saadaan enemmän ja paremmin ja muuta, niin muista tilata kanava, tykätä, kommentoida, koska se on aina kotiin päin. Ja näin me saadaan näitä jaksoja paremmin sitten leviämään. Tässä jaksossa mulla on, nyt kun jos viimeksi oli 3 kappaletta Suomen mestareita, niin otetaan vielä yksi viime vuodelta, eli juniorit 14-16 luokan Niklas Ollila on mulla nyt sitten tuossa haastattelussa ihan hetken kuluttua. Ja myöskin takavuosien Suomen mestari Miika Lammi. Miikahan kävi tuossa Amerikan maalla yhden kisan ajamassa, niin jutellaan vähän siitä ja kysellään samalla myöskin Miikalta, että oliko se Amerikan meininki sitten niin isoa kuin mitä pystyi kuvittelemaan tai mitä voisi ehkä mahdollisesti kuvitella. Mutta ennen kuin mennään näihin vieraisiin, niin hypätään Snowcrossin viikon pari ja katsotaan, mitä on tulossa tulevana viikonloppuna. Muutama viikko takaperihän startattiin nyt sitten Snowcross-kausi tuolla Yhdysvalloissa ja siellä oli Mount Zion Snowcross National. Ensimmäinen kauden avauskilpailu ja 3 suomalaiskuljettajalla siellä siinä kohtaa mentiin, eli Miika Lammi myöskin oli tuolla matkassa mukana. Myöhemmin kuullaan nyt sitten Miikan mietteitä tarkemmin ja miten hän yhtäkkiä ajoikin Pro-luokkaa. Ja tällä hetkellä Miika Lammi olisi nyt sitten 11 Pro-luokassa kokonaispisteessä, jos katsotaan. Eli Pro-luokan kärjessä Elias Ishoel, toisena Emil Harja, Jordan Label on nyt sitten 3. Tuosta kun katsotaan suomalaisväriä ja muutahan meillä ei ollutkaan tällä kertaa nyt sitten tuolla isokin Pro-luokassa, mutta Pro-litestä löytyy totta kai Topi Posti. Hänellä 25 pistettä tällä hetkellä plakkarissa ja on nyt sitten kokonaispisteessä ensimmäisen kisan jälkeen 10. Ja jos nyt ihan oikein noista Pro-lite-tuloksista tuolta kun katsoin lauantain tuloksissa, niin täällähän finaalista Topi Posti löytyy kyllä finaalissa 12 näköjään. Ja sieltä nyt sitten jonkun verran, sitten yhden kierroksen verran kärkeä takana. Sitten myöskin tuolla sporttiluokastahan löytyy lisää suomalaisväriä ja tällä hetkellä sporttiluokassa 15 Sonkajärven oma mies Joni Komulainen 30 pisteellä. Ja muistaakseni Jonilla oli ihan hyviä näyttöjä tuolla sportissa, jos lähdetään sitten ihan tuloksia katsomaan. Eli perjantain harjoituksessa Komulainen oli toisiksi nopein näköjään. Ja sieltä sitten kun aukastaan finaalit, niin Joni oli 10. Eli todella hyvin kuitenkin noin niin kuin ensimmäistä ehkä täyttä kautta kuitenkin tuolla Yhdysvalloissa meinaa ajaa tällä hetkellä. Ja koitetaan saada nyt sitten myöhemmin Joni myöskin tänne lankojen päähän tuolta Amerikasta ja myöskin Topi Posti, että miltä se homma siellä Yhdysvalloissa tällä hetkellä ja tällä kaudella tulee näyttämään ja minkälaista meininkiä siellä sitten tehdään. Tulevana viikonloppuna 10-11 päivä ajetaan sitten US Air Force Snowcross National tuolta Shakopeestä ja siellä totta kai Topi Posti, Joni Komulainen ainakin minun tietojen mukaan nyt sitten lähtee Minnesotassa taistelemaan seuraavista pisteistä ja ensi viikollahan me tiedetään sitten, että miten siellä on käynyt. Mutta tässä kohtaa nyt sitten ei mennäkään katsomaan enää, että miltä näyttää tulevan viikonlopun gameit, vaan lähdetään ensimmäiseen
vieraaseen ja ensimmäisenä meillä on vieraana Niklas Ollila, viime vuoden 14-16 luokan Suomen mestari. No jos ensimmäisessä jaksossa oli nyt sitten vieraana meillä täällä Snowcross Season podcastissa vähän Suomen mestareita ja aikuisten Suomen mestareita ja kuninkuusluokan Suomen mestareita, niin nyt on sitten junioriluokkien Suomen mestari täällä meillä niin Suomesta kuin myöskin Norjan mestari Niklas Ollila. Tervetuloa. Kiitos paljon. Miten Niklas, miten on nyt sitten mestaruus maistunut ja off-season kausi sulla mennyt? No hyvin on mestaruus maistunut ja niin. Ja miten tämä nyt kauan ulkopuolella, ootko sä kesällä reenannut muuta tällaista, että miten on valmistauduttu? Joo, kesään ajettu motocrossia. Ootko muistanut käydä juoksulenkille? On sitäkin tullut tehty. No niin, nyt alkaa kuulostaa ihan urheilijan meiningiltä. Hei minkälainen fiilis sulla jäi nyt ensin Norjan mestaruus, sitten joutassaan pois ja sen jälkeen vielä Suomen mestaruus, niin miten meni viime kausi? No hyvinhän se meni, että ei olisi voinut paremmin mennä. Oliko se niin kuin ajomäärä vai mikä sulla ehkä omasta mielestä vaikutti eniten siihen, että nuo 2 mestaruutta tuli? No en tiedä, ehkä se ajomäärä. Paljon sinä vietit kelkan selässä? No en kyllä sanoa, mutta varmaan jotakin satoja tunteja. No, se on kyllä paljon. Kerkeekö sinä tehdä sitten mitään muuta niin kuin sivussa? Ei siinä kyllä ei. Ei ainakaan ihan hirveästi. Ei. Miten paljon sä oot kerennyt nyt sitten tässä, kun alkukausi on, niin reenaamaan ennen tätä ensimmäisiä kilpailuja, mitkä on kuitenkin tuossa jo aika kohta ovella? No tässä heittyy aika paljon reenaa. Joko oot päässyt ajamaan? Joo, on tullut jo pari tuntia ajettu. Pari tuntia? Niin. Mennäänkö edelleen skidyyllä vai onko kampe vaihtunut johonkin muuhun? Ei, samalla mennään vielä. Eli samalla kelkalla? Joo. Mihin luokkaan sä nyt meet? Jäät se edelleen tuohon 14-16 vai mennäänkö jo Pro Lite-osastolle? Joo, Pro Lite mennään ensi vuonna. Okei. No miltä se tuntuu mennä? Siellä vauhti ehkä vielä vähän kovempaa. Joo, se ehkä vähän jännittää mennessä. Okei. Mikä sinne jännittää? No en mäkään tiedä. Ehkä, että miten sillä menee. Niin. Keskittyy omaan ajamiseen, niin eihän se voi kuin hyvin mennä. No joo. Eihän siinä nyt sen kummempaa ole. No, miten sä oot nyt valmista? Sun pitää hypätä isompaan luokkaan, täystehoseen kelekkaan käytännössä, niin minkälaisilla fiiliksillä nyt niin kuin kelkan osalta tonne Pro Liteen? Hyviä fiiliksiä. Onko se nyt kivempi ajaa niin kuin täystehosella? Niin on. No niin, mahtavaa. Miten, onko se joutunut tekemään enemmän valmisteluja nyt sitten ennen Pro Liteen siirtymistä? Siellä on ihan aikuisiakin kavereita samalla tavalla. Lähteekö muita 14-16 junnuja sinne kanssa? Kyllä, ne joitakin. En ole varma, että ketään. Oletko käynyt heidän kanssaan sitten treenaamassa, että näkee vähän, että miten kaverit ajaa? On sitä käyty paristi treenaamassa nyt. Okei. Kenen kanssa olet käynyt? Ketään, sillä en muista tarkkaan ketään kaikkea silloin. Oli jänteitä. No niin, mahtia. No mitä se meinaat ajaa nyt sitten tällä tulevalla kaudella? Onko pelkkää SM-sarjaa vai mitäkään ajetaan? No ainakin tuo SM-sarja. Ja varmaan se MM-sarjaakin ajetaan, en tiedä vielä. Ajetaanko sitten? Niin suoraan niin kuin SM-sarjasta MM-sarjaa on, ettei EM kuitenkaan siinä välissä. Emme sitä varmaan ajeta. Okei. Näin siinä. Voittajan elkein suoraan MM-sarjaan. Mitäpä sitä turhia sillä EM:ssä käydä pyörimässä. Ootko menossa Ruotsiin nyt ottaa vauhtia ensimmäisten kisojen osalta vai aloitellaanko suoraan SM-sarjasta? Aloitellaan suoraan tästä SM-sarjasta. Et ei lähdetä vauhtia hakemaan sitä Ruotsia ollenkaan. Ei käy. All right. Ei siinä. Hei, me päästään sut tästä eteenpäin, mutta kerro tähän loppuun, minkä verran sulla on yhteistyökumppaneita, muita tällaisia, ja minkälaisella porukalla lähdette SM-sarjaa kiertämään? No, isä ja äitin kanssa ja mekaanikko Arskalle, kiitos. Et aika tiivillä pienellä porukalla. Joo. Aivan loistavaa.
Hei, kiitos Niklas, että kerkesit nopeasti käväseen myöskin täällä podcastin puolella ja soitellaan ja katsotaan, jos kerkeisi itsekin tulemaan siellä kisossa käymään, niin pitää käydä heittää yläfemmat ja ottaa nopeat kommentit. Joo. Hyvä, kiitos. Joo, kiitoksia. Siinä Niklaksen nopeat kommentit, miltä tuo viime kausi näytti ja miltä tulee näyttämään sitten ensi kausi. Hypätään varmasti aika montakin henkilöä ja kuulijaa mielenkiintoiseen juttuun, eli Miika Lammiin. Miika kävi ajamassa yhden kauden tai yhden kisan nyt sitten tuolla Yhdysvalloissa viime vuoden puolella. Ja sain mieheltä haastattelua, että miltä se Amerikka oikein nyt näytti, ja me lähdetään katsomaan tai kuuntelemaan tässä kohtaa nyt sitten Miikan mietteitä. Selviää myöskin, että onko sieltä se limiitti hävinnyt vai lähdetäänkö edelleen vähän riskirajoilla tulevan kautta. No nythän siellä on puhelimen päässä oikein kuvan kanssa niille, ketkä tätä kuvan kanssa katsoo. Miika Lammi, oikein paljon tervetuloa. Kyllä, kiitoksia paljon. Miten joulun jälkeen? No ihan hyvä. Tuossa joulu mennyt oikeastaan reenatessa ja päästy ihan hyvin ajamaan tuossa Ruotsin puolella. Ja ruotsalaiset reenaa vaikka joulu olisi, niin niitä ei haittaa. Päästy ihan hyvin ajaa tällä viikolla. Ei mitään. Odotellaan, että kisakausi alkaisi täällä meillä Pohjoismaissa. Ja... Onko näin, että Ruotsissa ei pyhäpäiviä paljon kumarrella, vaan siellä vaan ajetaan ihan pyhäpäivinäkin? No siltä se tuntuu. Ei niillä paljon pyhäpäivät paina. Että niillä on töistä vapaata, niin ne reenaa. Aivan oikein. Mitä pystytään vapaata pitämään turhaan. Se kävit yhden kisan nyt ajamassa tuolla Jenkeissä, eli Amerikan Kerro vähän story, miten se päädyit tuonne Jenkkeihin? No joo, kyllä. Oikeastaan se lähti siitä homma menemään, kun viime tuossa keväänä, kun oli tuolla Itävallassa kisat ja Southsidin porukalla sitten, niin norjalainen kuski sairastui ja olikohan keskiviikkoiltana ne laittoi viestiä, että mikä vointi miehellä, että pystykö ajamaan selällä. Ja sitten mä olin, että no ei tässä mitään, että olen mä tässä pari lenkkiä jo käynyt ja selkä ihan ok, että minä otan lentokoneen ja tuun Itävaltaan ja oli sitten torstaina siinä 2-3 aikaa Itävallassa ja niin alle 24 tuntia meni siitä viestistä, niin oli jo Itävallassa ja siinä sitten sovittiin semmoinen, että jos tuu sinne Itävaltaan ajamaan, niin sitten mä pääsen ajamaan Jenkkeihin. Nyt sitten tässä kauan kisat ja niin se sitten ne teki niin kuin lupas ja laittoi syksyllä viestiä tuossa, että otatko sen lentolipun ja tuutko tänne Jenkkeihin, niin ei siinä muuta kuin varattiin lennot ja lähdettiin Amerikkaan. Tämä oli niinku ehtona. Me nähtiin itse asiassa Itävallassa ja se tuli vähän yllätyksen aika monelle, että se yhtäkkiä pamahit sinne ajamaan, mutta tämä oli niinku ehtona, että sit jos Itävallassa ajetaan, niin ajetaan myös Jenkeissä. Kyllä, se oli mulla niinku, että se semmoisen porkkana antoi, että jos sä tänne pystyt tulemaan, niin hän hoitaa sut Amerikkaan, niin sitten mä olin, että no minä tuun Itävaltaan vaikka polkupyörällä sitten. Aivan oikein. No minkälaista se oli nyt Jenkeissä käydä katsoa isossa maailmassa, Stetsoni päähän ja menoksi? No kyllä, niin oli se vähän erilaista, mutta kyllä mä tykkäsin. Se oli just semmoista, mitä mä oon ehkä kuvitellut ja katsonut videoita ja aina haaveillut siitä, että se on vähän vaikeampaa kuin täällä ja pidemmät eräät. Ja meilläkin oli Prossa 3 niitä 10 minuutin erää siinä, niin siinä aletaan miehistä katsoa jo kuntoa esille ja se on semmoista ihan miehistä hommaa siellä ja kukka ei kumartele toisiaan. Siellä ei mitään herrasmiessääntöjä niin ole, että jos joku tulee kylkeen, niin varmasti tulee seuraavassa kurvissa. Okei, eli se on vähän niin kuin raaempaa kuitenkin sit, mitä täällä Pohjoismaassa. No joo, sillä lailla, mutta siellä kumminkin kaikki kunnioittaa taas toisiaan, eikä siellä kukaan ei suutu siitä. Sillä lailla, kun porukka saa palaka siitä ja rahasta ajetaan, niin ehkä ymmärretään se, että se on se kilva jo pikkusen kovempaa kuin täällä sitten kotimaassa. Se hyppäsit Jenkeissä suoraan nyt niin kuin pro-luokkaa ajamaan, siellä kohtuu kovia kavereita vastassa, ja tuosta kattelin tuloksista sun päivän reeneissä, oliko 8-9 paikkaa, ja lauantain sitten päivältä 10-11, jos ihan oikein muistelin, totaali 11, niin miten suoraan pro-luokkaan? No mä en tiennyt, että mä menen prohon, mä olin menossa ihan pro-litteen, ja ei oltu juteltu edes ollenkaan tästä luokasta, että mihin me ajamaan. Ja mä automaattisesti luulin, että pro-litteen, niin kuin kaikki yleensä menee suomalaiset ekana siihen pro-litteen ajamaan. Tai niin kuin Topi ja Piila ja Aki, kun sitä liteistä aloittanut.
ajattelin, että me siihen litteen ja mä ilmoittaudunkin ekaan tai teki niin profiili sinne Snowcross-sivulle, että tiimipäällikkö siitä Southsideilta niin soittaa mulle keskellä yötä tietenkin sieltä Amerikasta ja että miksi sä oot tänne näin laittanut nimeä, että Pro Light, että sä oot Pro-kuski. Sitten mä, että no ja ei siinä sitten muuta kuin suoraan Prohon ja sillä lailla. No, oliko se nyt sitten niin kylmää kyytiä, koska tiesin, että oot sinne menossa ja katoin Pro-lite-tuloksia, että ei täällä kyllä Miikaa näy missään. No katon, mitäs Prossa on tapahtunut. Hetkinen, että niin kuin mikä homma. No oliko se niin kylmää kyytiä? No, oli se kova kyyti. Kyllä se vähän reellisesti jännitti aika paljon ennen sitä kisoja. Ajattelin, että siinä olisi tullut äiti ja ikävä siinä lähtöviivalla poikien kanssa, mutta hyvinhän mä siinä selvisin. Ja silloin perjantaina aika jo se huomasi, että aika hyvin riittää vauhti. Oli niin kuin periaatteessa nopea ja silleen lähellä noita pro-kuskeja, että jonkin vaikka Salsteiniin verrattuna jäi joku puoli sekuntia ja se oli yleensä ja nopeampia ja eihän siihen Iisolin ja Harrinkaan ei tainnut jääkö joku sekunti ihan pikkusen päälle, että pystyi sen poikien kanssa ajaa sitä aika ajallisesti samaa kyytiä, että siinä pari kaveria ajaa silleen Iisoli ja Harri ja Lepel vaikka, niin ne on leveli mua eilen, mutta sitten ne muut kaverit on kumminkin syö samaa puuraa mun kanssa aamulla, että niihin pystyy niinku vastaamaan. Minkälainen tuolla Jenkeissä on nyt sitten toi varikko-touhu, varikkoelämä? Tietysti kaikki on isoja ja mahtavaa, tai ainakin niin meille on tänne Suomeen kerrottu, niin onko se nyt sitten sellaista isoa ja mahtavaa, ja tiimeillä on omat iskariukot ja kaikkea muuta? No joo, kyllä se on kyllä sitä rekkaa alkoi olla siinä rivissä siinä pro-varikolla, että siellä oli erikseen oli pro-varikko ja erikseen sitten amatöörivarikko. Pro-varikolla oli sitä rekkaa, siellä on erikseen iskarimiehet rekoissa ja sun muuta tämmöllä Polarixlakin on pollerekka erikseen, missä on sitten iskarimiehet ja kytkinmiehet ja se on niinkö, olisiko sinne menneen, siellä on niin puhasta ja yksi mies varmaan koko ajan ratilla pyyhkii, kun yksi tippuu johonkin pöydälle ja se on kyllä ihan siistiä hommaa siellä. On pikkasen erilainen, kun Suomessa ajetaan rinttereillä vaan paikan päälle ja katsellaan kyllä vähän meininkiä. No, siellä ne rekat tulee parkkiin ja seinät leviää ja katot nousee ylöspäin. On se rajua touhua. No miten mies pohjoisesta yhtäkkiä pamahtaa tonne, niin mikä fiilis sulla itsellä nyt jäi reissusta? Onko vielä himot lähtemään? No joo, kyllä. Tuo oli nyt tommonen vähän niin kuin ensin kokeilu siellä ja sain näyttänyt vähän vauhtia ja tutustua tietenkin Polarixen porukkaan vähän paremmin, että aikaisemmin sähköpostia vaan lähetelty tehtaankaan, niin nyt pääsin niin kasvatusta juttelemaan, oli kyllä tosi hyvä. Keskityn tämä loppukausi nyt täällä MMI ja tuohon Ruotsi SM-sarjaa, ja katsotaan sitten, jos ensi syksynä lennetään Amerikkaan ja tullaan pois sitten vasta huhtikuussa. No, nyt kun sanoit tämän tulevan kauden, että siellä on vähän Ruotsia tulossa ja tulossa, mutta palataan pikkasen kuitenkin ajassa taaksepäin. Mitä tapahtui viime kaudella? Sut nähtiin muutamassa kisassa kuitenkin matkassa mukana. Vauhti ei ollut ihan sitä, mitä olisi ehkä odottaa saattanut, niin minkälainen meininki oli viime kaudella? No kyllä viime kausi oli, olihan se hirveä, että sairas. Mulla meni silloin 2-3 kesänä tuo selkärikki, 4 nikaamaa rikki selästä ja sitä leikattiin silloin kesällä kuntoon, parsittiin ja alkoi sitten kesällä vähän reenailemaan ja polkupyörällä pyöräilemään ja tuli kipeäksi tuo selkä ja ruuvit lähtenyt irti ja leikattiin sitten lokakuussa 2 kertaa uudestaan. Marraskuussahan porukka alkoi ajelemaan ja mä kaikille sanoin, että eikö mulla on peruskuntokausi alla, että ei pysty ajamaan vielä, että pitää juosta ekaa. Ja no se totuus oli se, että mä en pystynyt yhtään mitään tekemään, kun se leika oli auki ja joulukuussa sitten alkoi ajaa kelekalaa ja se oli se selänkaan koko ajan hirveätä ongelmaa ja kipeäkö. Ja sitten päätä hakkasi seinään ja piti Rovaniemen ensimmäisiä SMiin mennä tammikuussa ja mulla oli silloin selässä 3 sentin reikä, suoraan näkyy nikaamat oli ihan luuhun asti reikä ja semmoinen imuri tuossa selässä, mikä ihmistä haavaa kiinni, että se pysyy kiinni ja ajoi ne kisat sillä lailla ja 40 asteen kuumeessa. En tiedä, mikä idea siinä oli, että piti päätä hakata seinään, mutta tyhmä onko tyhmä, niin ja sitten Parikkalaan mä menin sitä seuraavana viikonloppuna vielä ajaa harjoitukset ja ekan karsintaerää ja sen jälkeen soitin lääkärille, että varasi se leikkausaika ja menin 2 viikon päästä sitten helmikuussa leikkaukseen. Ja nyt on kaikki kuitenkin niin kuin kondiksessa. Joo, nyt siinä meni vielä sitten oikeastaan viimeiseen lopputalvi, joka tuli pieniä ongelmia sitten vielä siinä
maalis-huhtikuussa ja koitin käydä ajaa MM-mätkin vielä tietenkin siinä, mutta ei niistäkään tullut mitään. Ja sitten saatiin tuo kunto oikeastaan tuo selkä silloin toukokuussa ja kesäkuussa pääsin hyvin ajamaan. Ja eli kaikki on nyt siinä mielessä hyviä, jos katsotaan 2425 eli tulevaa kautta käytännössä, mikä starttailee ihan lähiviikkoina. Sut on tunnettu silleen aika limittimiehenä niin sanotusti, että se meitä aika niin kuin äijä vetää yleensä aika äärilleen, sanotaanko näin. Onko ajotyyli muuttunut tässä viime aikoina, vai mennäänkö tulevalle kaudelle myöskin ihan? No kyllä mä oon vähän semmoinen, että mä tykkään aina ajaa aika äärirajoilla ja muutenkin vähän ehkä aggressiivinen kuski on, mutta nyt koitan tosi paljon ajaa ja muutenkin meillä on semmoinen tarkoitus, että olisi vauhti niin kova, että riittää kisoissa ajaa sitä 90% vauhtia ja silloin ollaan kaukana siitä loukkaantumispisteestä ja pystytään menestyä sillä vauhilla. 100% vauhilla ja silloin tietää, että pitää iskellä 112 valaaminen puhelimessa. Se näkyy jopa niin selostamoon kuin myöskin ehkä katsomoon, että nyt saatetaan mennä pikkasen limitillä. Onko muutaman vuoden sisällä se kuuluisa urheilijan järki sinne päähän, että joskus tarvii ottaa naksu taaksepäin? No varmaan joku semmoinen ja nykyään ehkä osaa ajatella alkuerissä, että ehkä se kakkossiakin on ihan hyvä siellä alkuerissä, että ei ole pakko aina voittaa, että ehkä tärkeämpi vaan haalia niitä pisteitä silloin alkukaudesta, mutta mä oon taas niistä semmoinen, se kilpailuvietti on niin kova, että se on vaan aina pakko ja kaikki ohi ihan väkisin. Sovitaan nyt, että laitetaan isken puhelimeen ehkä enemmän niin kuin äitin numero tai kun muu tämmöinen vastaa kuin 112. Se voi olla ehkä parempi silleen, että niin kuin voidaan juhlia ennemmin kuin soitella ambulanssia paikalle. Hei, mitä meinaat ajaa nyt tulevalla kaudella? Vähän tuossa jo valotitkin, mutta minne kaikkialle lähdetään? No MM-sarja niin pääsarja ja siihen niin keskitytään täysin ja sen lisäksi ajetaan tuon Ruotsin SM-sarja kokonaisuudessaan. Miten Suomi SM, käytkö pyörähtää? No pitää vähän päivämääriä katsoa, mutta jos sieltä sattuu vapaata viikonloppua, niin kyllä se olisi ihan varmaan mielenkiintoinen käydä päräyttää Suomessakin. Saa nyt nähdä, kun noita päivämääriä on muuttunut, siellä taisi Parikkala siirtää ja noin päin pois, niin ei oikein vielä ole välttämättä edes varma, että missä Suomessa ja milloin on kisoja. Miten sulla on kuitenkin Suomen mestaruus plakkarissa, joka tuli varsin monivaiheiden kuvioiden ja kiemuroiden jälkeen. Se oli kyllä niin traaginen kisa kaikin puolin, että ei mitään järkeä, mutta minkälaisia tavoitteita sulla on nyt kuitenkin? Onko tavoite saada sieltä se Ruotsin mestaruus? Jenkkeihin varmasti on jonkunnäköinen kiikari tällä hetkellä. No, viimeinen juttelu tuokin Polariksen tehtaan päälliköiden kanssa oli se, että jokainen PRP-vehe pitää olla selän takana, että se on niin tavoite. Se on aika kova. Millään muulla ei ole väliä. Siitä palkka maksetaan. Tästä voidaan päätellä, että Polaris haluaa tänä vuonna panostaa aika paljon tähän niin kuin myöskin täällä Suomessa. Ja sen takia se on yksi syy, että miksi minä ajan täällä Euroopassa, että Polaris haluaa, että otetaan mestaruuksia ja muutakin menestytään Polariksella täällä niin Pohjoismaissa. No eihän siinä kuule mitään. Sittenhän me nähdään toivottavasti myöskin täällä Suomen puolella jossa kisassa Miika Lammi. Ja viime kausi jäi vähän silleen kesken, että vähän jäi hampaankoloon kyllä myöskin katsomossa ja selostamon puolella, että milloin Miika tekee takaisin comebackia, ja toivottavasti tuut kisoihin. Ja kyllä me nyt sulle varmaan soitellaan tämän kauden aikanakin vielä, jos jotain actionia on. Kyllä. Ja onhan Suomessa Joensuu MM, niin sehän on ainakin mikä Suomen maaperällä. Joo, kyllä meille tänne Joensuuhun mahtuu. Täällä on tosi kiva aina joka vuosi, niin tervetuloa. Nähdään viimeistään siellä. Hyvä, hei kiitos Miika ja palataan tällä kaudella vielä uudestaan. Hyvä, kiitoksia. Siinäpä tämän viikon Snowcross-höpinät vieraat. Kiitoksia vielä vieraille. Ja onhan se Amerikka ainakin Miikan mukaan iso ja sitähän se varmasti sitten on. Kiitoksia tästä jaksosta ja muista hei tilata kanava, tykätä, seurata, tee kaikkia näitä, niin me saadaan tätä videoa mahdollisimman paljon, tätä podcastia mahdollisimman paljon levitettyä. Ensi viikolla on todella mielenkiintoinen vieras. The one and only legenda Janne Tapio on mulla ensi viikolla täällä vieraana. Miettikää. Ja totta kai Snowcross-viikolla katsotaan tuloksia.
Tämä löytyy podcasteista niin Apple Podcasti, Spotify kuin myöskin sitten, jos tulit videona katsoa, niin täältä YouTuben puolelta. Ja hei, jos haluat tukea tätä kanavaa ja tarvit valoa pimeyteen, niin klikkaa tuolta descriptionista tai tuolta lisätietopalikasta, käy klikkaamassa täällä YouTuben puolella linkistä. Kyseessä on maksullinen linkki Valostoren sivuille. Sieltä löytyy todella hyvää tuotteistusta nyt joko kelkkareitille, enduro-reitille tai ihan vaan peruspimeyteen pyörimään. Mä itsekin olen sieltä paljon hankkinut valoja ja jos haluat tukea kanavaa, niin käy ostaa tuolta linkin kautta. Eipähän siinä. Ensi viikko. Moro.